No niin, pakko tähän väliin sanoa, että oli huikee fina, oli huikee peli ja Suomi meni finaaliin. Yeah, se Venäjä kaatui 1-0, yes. Ui ui, ja mä sain grillattuakin samalla justiin. Mä sain tällaista grillattua, mulla on siinä chili grillijuustoa, se vähän kärähti, 5 minuuttia tätä pidetään uuni tuossa grillissä, niin se tulee hyvä, toi on hyvä pohja ja vähän, siinä on vähän kanaa ja tiedättekö sitä mitä mä grillasin? Kalapuikkoja. Mä oon kova grillaan kalapuikkoja. Nyt ekaa kertaa grillasin kalapuikkoja. Tuli loistavia. Suosittelen grillaamaan kalapuikkoja. Täällä on semmoinen kunnon grilli. Ja tästä grillijuustostakin tuli ihan loistava, vaikka toi vähän kärähti toi pintani. Mitäs kana? Kuumaa, mutta kanassa tuli ihan loistava kans. Näiden kyytipojaksi tarjoilla on tällä hetkellä valkosipuli grillinen salattijuusto. Grillimestarilla salattijuusto valkosipuli. Ja nyt mä laitan vähän kukkosnoisia kohta pintaan ja on huikee. Nyt siellä menee Suomen maamelaulu. Niin, ui, mikä finaali. Tämä, ei finaali, mutta tämä trilleri. Suomi meni finaaliin. Yes. Jossa Venäjä kaatuu. Vaikka siinä oli tähti sikermään, se voitti kaikki pelit. Venäjä voitti kaikki pelit. Mutta kun tulee Suomi, niin ei Venäjä pärjää. Ei Venäjä pärjää. Suomi pisti. Ei ne pelaa, ne oli, vaikka Venäjästä sanottiin, että se on huikee. Onneksi me ei kohdattu sitä, kun tässä taistelussa onneksi me kohdattiin se nyt. Ja pistettiin Venäjä sinne pronssipeliin. Päästiin finaaliin ja huomenna on finaali. Ja nyt me löydytään sitten ollaan maailmanmestareita. Joo, tässä on grillattu ja mä pääsen nauttiin grillistä just sopivasti. Ja tällaista mä en tiedä mitä leffaa mä alan kattoo tässä. Kyllä isä osaa vai sitten sitä likkaa vai mitä tässä katsotaan. Mutta tämmönen tapaus. Ihan huikeet pelit oli 2 peliä. Ensiksi Ruotsi ja sitten Venäjä. Ui että mä oon tyytyväinen ja sitten samalla mä sain samalla nopeasti. Grillattua. Nyt meni kaikki ihan nappiin tänä päivänä. Näihin kuviin ja näihin mukaviin, oikein mukaviin tunnelemiin. Ihan 5/5. Nyt naatitaan. Meillä on aihetta naatia. Voittajan on helppo hymyillä. Nyt on hyvä Nyt on lauantai kohdallaan. Nyt ei voi sanoa, että menisi lauantai ihan perseelle. Nyt naatitaan. Ei muuta kuin maistuisi varmaan sullekin näihin grillaustunnelmiin.